Ja nyt pääsemmekin sitten keskusteluun meidän nuorten raadin kerralla, eli pyydän meidän nuoret tänne pöydän taakse. Ja sitten pyydän tässä ennen tätä tähän Tuukkaan asti luennoitsijat, niin otetaan teille tuolit kanssa tuohon eteen, että tulkaa valmiiksi siihen. Ei kun tonne noin, Tuukka, hus. Sä just lupasit, että sä vastaat kaikkeen. Eli päästetään meidän nuorisoja. Menee varmaan parhaiten niin, että te esittelette itse itsenne. Ja sitten ymmärsin, että teillä on paljon kysymyksiä, mutta aloitetaan sillä, että pidetään tämmöinen pieni esittäytymiskierros, eli kertokaa, keitä olette ja mistä tulette, olkaa hyvä. Joo, mä varmaan sitten nuorten raadin vanhimpana jäsenä aloitan. Eli tosiaan nimi on Musa Jallov ja toimin tuolla Suomen ammattiopiskelijoiden liitossa, ehkä paremmin tunnettuna SAKissa, niin virkaa tekevänä puheenjohtajana. Lauri Hämäläinen, toimii Suomen nuorisovaltuustojen liitossa siellä Hämeen piirissä, eli tuolta Hämeestä tulen tänne. Toimi Hämeen piirissä puheenjohtajana. Moikka, mä oon Arosen Nina, mä tuun Porista ja toimin Suomen nuorisovaltuustojen liiton Varsinais-Suomen piirihallituksessa ja sieltä tulen sitten tänne. Moikka, mä oon Iiris Hynönen ja tuun alun perin tuolta Leppävirralta ja toimin tällä hetkellä Suomen lukiolaisten liiton liittohallituksessa ja sosiaalipoliittisessa jaoksessa ja sen takia oon täällä. Moi. Mä oon Henna Halmela, mä tuun kans Porista. Mä oon Suomen nuorisovaltuustojen liittunut ry Varsinais-Suomen piirihallituksen jäsenenä. Kiitoksia. Ja päätellen teidän muistiinpanoista ja vihoista, niin teillä on jo paljon tässä vaiheessa kysyttävää, eli mä siirryn mikrofoneeni tonne noiden vanhusten puolelle. Ja haluaako joku teistä aloittaa? Onko kysymyksiä? No niin. Helppo alku. Tällainen helppo alkuun kysymys. Mainitsitte tästä alkoholia ja lääkkeiden sekakäytöstä, mitä esiintyy. Oikeastaan kuka vaan voi tähän seuraavaan kysymykseen vastata. Itse olen ainakin huomannut, että moni käyttää särkylääkettä helpottaa krapulaa. Ja krapulassahan vielä, niin siellä kehossa on sitä ainetta. Niin kuinka vaarallista se on ja lasketaanko tämmöinen sekakäytöksi? Onko minä nyt sitten kääkkä kakkonen vai kääkkä kolmonen? Riippuen siitä, kummasta päästä aloitetaan lasku. Joo, muistan silloin, kun eräs ibuprofeenivalmiste tuli markkinoille. Sitä myytiin kiireisille liikemiehille tarkoitettuna. Ja se oli tämmöinen pyöreä, vähän niin kuin e-pillerimäinen, semmoinen liuska. Oliko siinä nyt sitten 5 tablettia tai muuta. Ja sitä mainostettiin nimenomaan day after lääkkeenä näille kiireisille liikemiehille. Ei se kauan ollut markkinoilla semmoisenaan, mutta myös TV:ssä mainostettu ja herätti hilpeyttä. Mutta tähän sinun kysymykseen, niin sekakäyttö, niin periaatteessa kyllä ja haittojahan siitä tulee. Eli se mahan limakalvo tai ruoan tai GI-kanavan gastrointestino, siis nielusta tuonne alaspäin, niin limakalvo on ärsyntynyt jo siitä alkoholin käytöstä. Ja sitten kun siihen laitetaan vielä tämmöistä tulehduskipulääkettä, mistä useimmiten on kysymys, niin sehän vaurioittaa sitä limakalvoa entistä enemmän. Ja siinä on pahimmassa tapauksessa mahdollista saada verenvuoto. Ja sitten jos toinen tämmöinen niin sanottu turvallinen vauvasta vaariin särkylääkitys, eli parasetamoli, mitä tosiaan markkinoidaan erittäin elinystävällisenä, niin höpö. Sehän on viinan kanssa erittäin tuhoisa maksalle. Se on maksassa hajoava aine ja varsinkin alkoholisteille jopa suositellaan, että jos he parasetamolia käyttävät, niin se pitäisi olla puolet siitä määrästä korkeintaan, mitä ei-alkoholisti sitä särkylääkettä maksimissa voisi käyttää. Mutta jatketaan vielä sen verran, että filosofisesti, onko tämä sekakäyttöä vai onko tämä ikään kuin lääkkeen haitallista käyttöä, jos ajattelemme, että sekakäyttö on tällaista päihdytys, usein puhutaan kai sekakäytöstä tämmöistä vähän niin kuin päihdehakuisena käyttämisenä, niin voiko tätä, kun tämä ensimmäinen kysymys, että onko tämä sekakäyttöä, niin onko se sitä?
Hyvä tarkennus, liian monta kysymystä samassa lauseessa, niin Kääkkä ei enää muistanut, mistä lähdettiin liikkeelle. Mutta joo, siis just nimenomaan, että en pitäisi sitä siinä määrin sekakäyttönä, mitä ehkä se sekakäytön määritelmä, eli päihdevaikutuksen lisääminen, boostaaminen tarkoittaisi, vaan nimenomaan sitä, että se olisi haitallista käyttöä. No niin, seuraava kysymys teidän päästä. No tämä seuraava kysymys olisi näihin, kun tuossa oli erilaisia tilastoita tästä huumeiden käytöstä, niin meitä hirveästi kiinnostaisi tietää, että miten tämä niin kuin se sosioekonomiset erot näkyy näissä tilastoissa? No 2014 osalta me ei ole niitä ehditty vielä tarkemmin katsoa, mutta tähän 2010 asti aineistoon niitä on vähän tarkasteltu, niistä ei mitään kauhean hirveästi on julkaistu sen takia, että näitä eroja ei hirveästi siellä tuu esille. Esimerkiksi kannabis, joka on tämä yleisin huume, niin siellä kyllä, kun varsinkin tässä väestötasolla katsotaan, niin siellä opiskelijat käyttää enemmän kuin työlliset, mutta tämä johtuu ennemminkin iästä, koska nuoremmat käyttää sitä enemmän. Toki siellä on niitä esimerkiksi ammattikoululaiset käyttää enemmän kuin lukiossa olevat, tai sitten työttömien keskuudessa se on yleisempää kuin työssä olevilla, mutta mitään tämmöisiä kovin graaveja eroja ei tule esille, eikä voida sormella osoittaa, että noi tai noi käyttää, vaan sitä löytyy kaikista ryhmistä kyllä. Mä oon tehnyt tutkimusta myös huumerattijuoppojen keskuudessa, joka on sitten taas jo tämmöinen valikoituneempi väestö, kun jos verrataan niin kuin koko väestötasolla, niin siellä näitä eroja tulee kyllä esille, että esimerkiksi tai laittomien huumeiden käyttäjät, kannabiksen tai amfetamiinin käyttäjät, niin he on sosiaalisesti huonommassa asemassa, heillä on enemmän matalaa koulutusta tai työttömyyttä tai he on muuta väestöä useammin työkyvyttömyyseläkkeellä. Että on ja ei. Joo, Karoliina otti tuon huumerattijuopon esimerkin kautta tämän niin kuin ongelmaisten ryhmän jo tavallaan esiin. Niin kuin sanoit silloin päivän aluksi, niin väestökyselyissähän tämä porukka ei näy. Ja sosioekonomisia eroja katsoo sen pohjalta, mitä tiedetään varsinaisesta niin kuin huumeriippuvaista, niistä niin kuin vakavasti pahasti syrjäytyneistä käyttäjistä, joita käy esimerkiksi terveysneuvontapisteissä. Niin kyllähän siellä siis on rikkinäiset taustat, todella huonot lähtökohdat, koulutustaso matala, ei ehkä ikinä oltu töissä, lastensuojelutaustaa, kaikkea mahdollista. Että jos nyt kuvaa ikään kuin sen porukan kautta huumeongelmaa, se on nimenomaan niin kuin yleisemmin niin kuin elämän niin kuin huonot lähtökohdat tyyppinen ongelma. Me tehtiin jokunen vuosi sitten helsinkiläistä terveysneuvonta-asiakkaista ja vähän muistakin syrjäytyneistä käyttäjistä tämmöinen tutkimus. Ja tämä oli niin kuin se pääviesti, että se ei ole pelkästään huumeongelma, vaan se on yleisemmin huono-osaisuusongelma, joka on lähtenyt liikkeelle jo ennen huumeita. Kiitoksia. Mitäs muuta tuli mieleen? Joo, noista muuntohuumeista, kun oli puhetta, niin me ruvettiin miettimään, että ketkä on pääasiassa ne henkilöt, jotka käyttää näitä muuntohuumeita? Kyllä se valitettavasti niin on, että aine kuin aine, ja varsinkin nämä muuntohuumeet, niin kyllä se entistä enemmän nuoren porukan käsissä on. Ja siinä varmasti yksi syy on siihen se, että ne on helposti saatavia, ne on halpoja. Kaveripiirissä niitä on helppo kokeilla. Ja ylipäätään jo suomalaisia nuoria ajatellaan, niin eurooppalaisen tason nähden, niin suomalainen nuori aloittaa päihteiden käytön eurooppalaisia nuorempana. Ja myöskin suonen sisäiseen käyttöön siirrytään nuorina. Ja se näkyy sitten tuolla hoitopaikoissa, että siellä alkaa olla jo näitä konkareita hädintuskin täysikäisinä. Ja tähän muuntohuumeilmiöön liittyy varmasti nyt niin kuin muihinkin, että on näitä kokeilijoita, jotka satunnaiskokeilee bilekäyttöä, ja sitten tietysti niitä, joilla
jolla se käyttö muodostuu ongelmaksi tai se tulee sen ongelmakäytön päälle. Eli varmaankin tosiaan erilaisia ikäryhmiä löytyy. Sitten. Tämä kysymys on varmaan ensisijaisesti myös apulaisylilääkärillä, ehkä myös poliisillekin, että näkyykö porttiteoria työssä ja uskotko, että esimerkiksi niin kuin matalan kynnysten huumeiden eli kannabisten ja sit niin kuin lääkkeiden väärinkäytön ensikokeilu madaltaa myös muiden huumeiden kokeilun kynnystä ja onko siitä näyttöä? Jos minä aloitan, Jari, jatkatko sinä? Uskon vahvasti siihen. Elikkä kun haastattelen ensikävijän poliklinikalla, niin aloitan aina kysymyksen sillä, että minkä ikäinen olit, kun aloitit ja millä aloitit. Vastaus on lähes poikkeuksetta. Alkoholi, se saattaa olla jo pala-asteikäisellä, se ei ole ollenkaan tavatonta. Seuraavaksi tulee kannabis, sitten tulee ryynit, eli erilaiset lääkkeet, pillerit ja hyvin nopean tahtiin sitten kovemmat aineet. Eli kyllä se melkein poikkeuksetta näin on mennyt. Mutta sitten, jos käyttö on alkanut vasta esimerkiksi armeijan jälkeen, täysikäisenä 18-19-vuotiaana, silloin on saatettu mennä suoraan opioideihin. Mutta useimmiten kuitenkin, jos se käyttö on alkanut nuorena, niin se on lähtenyt niin sanotusti laillisesta, tosin sen ikäiselle laittomasta päihteestä ja siirtynyt kannabiksen kautta sitten kovempiin aineisiin. Plus, että on ihan selkeä se, että jos on käyttänyt jotain päihdettä, niin se kyllä madaltaa kynnystä lähteä kokeilemaan päihtyneenä sitä seuraavaa ainetta. Joo, eli on ihan samaa mieltä tuosta asiasta, että se varsinkin nuorimmissa ikäryhmissä se pitää paikkansa tämä porttiteoria. Mutta sitten otetaan esimerkiksi joku yökerhoikäinen 20 nuori, niin se ei välttämättä aloita sitä huumeiden käyttöä sillä kannabiksella, vaan se ostaa sen vauhdittaakseen sitä illanviattoa, niin se ensimmäinen kosketus huumausaineisiin on siellä yökerhosta ostettu ekstasitabletti, kammapaukku tai joku kokainiviiva tai amfetamiinigramma. Ja vielä pienen lisäyksenä, että se niin kuin klassinen porttiteoriahan niin kuin on hyvin mekaaninen semmoinen, että kannabiksesta siirrytään yhä vahvempiin aineisiin. Ja se nyt on varmaan kumottu moneen kertaan, että se ei ole tämmöinen niin kuin kemiallinen refleksi, joka tapahtuu, koska muuten meillä olisi montako 800 000 narkomaania. Mutta siitä mä olen ehdottomasti samaa mieltä, että tämmöinen, niin kuin, se toimii tämmöisessä niin kuin päihdehakuisuuden niin kuin lisääntymisessä. Koko ajan se repertuari kasvaa, ylipäätään kun on päihdehakuisuutta, niin se vie sitä polkua eteenpäin. Eli kyseessä ei ole mikään tämmöinen determinoitu portti, että kun kerran jotain, vaikka alkoholia tai tupakallahan vielä moni aloittaa tupakoinnilla hyvin nuorena, että sitten väistämättä johtuu ongelmakäyttöä, mutta tosiaan kun taaksepäin on katsottu näitä historioita, niin harva tosiaan on aloittanut vaan yhtäkkiä sitten amfetamiinilla tai jollain kovemmalla aineella. Mitä muuta? No, tämä kysymys olisi ehkä osoitettu poliisin suuntaan. Me haluttaisiin tietää, että minkä ikäisiä on ne nuoret, jotka poliisille tulee vastaan siellä kentällä. Ja sitten me haluttaisiin myös tietää, tässä on ikään kuin kolme kysymystä, että mitkä on erot lain edessä? Tuleeko nuoria, että se jääkö se alaikäisenä kiinni alkoholista vai huumeista? Ja mikä on rangaistus huumeiden käyttörikoksesta? No tuohon on vaikea sanoa, että minkä ikäisiä niitä tulee, koska niitä on nuori henkilö, ketä itse on kuulustellut törkeästä huumausainerikoksesta, on 11-vuotias. Et paljon niin kun kadulla tulee vastaan nuoria, niin se on ihan laidasta laitaa. Laidasta laitaa se ikäryhmä. Mitä sitten tulee tuohon lain edessä olemiseen, niin alle 15-vuotiashan on rikosoikeudellisesti vastuuton ihminen, eli häntä ei voida rangaista, mutta sitten taas, jos on se 15 vuotta täyttänyt, niin käyttörikoksesta on sakko, mutta jopa alle 15-vuotias käsitellään, se asia käsitellään aivan siihen asti, siihen rangaistusvaatimukseen asti normaalisti, eli hänet pitäisi rekisteröidä,
viedä poliisilaitokselle, ottaa sormenjäljet, DNA, ääninäyte, kuvat ja niin edespäin. Ja nyt mä unohdin sen kysymyksen, se oli niin pitkä jo. Mikä on seuraamus käyttörikoksesta? Käyttörikoksesta seuraa sakkoa ja siihen on ihan listat olemassa, että paljon saa olla hallussa omaan käyttöön ainetta. Eli käyttörikos tarkoittaa sitä, että yrittää hankkia, pitää hallussa tai käyttää huumausainetta. Ja siihen on tietyt rajat, että paljon saa olla hallussa. Ja normaali päiväsakko on 10 päiväsakkoa. Ja jos ei ole tuloja, niin se on 6 €, eli 60. Okei, ja sitten mä kysyisin, että jos on siis alle 15-vuotias, niin jätetäänkö silloin tekemättä mitään? Ei, vaan se asia pitää tutkia ihan niin kuin yli 15-vuotiaalla. Eli kuulustella, järjestää puhuttelutilaisuus ja niin edespäin. Eli sitä asiaa ei jätetä hoitamatta, vaikka on alle 15-vuotias. Ja tähän väliin en malta olla sanomatta, mikä nuorille tulee monesti yllätyksenä, on se, että nämä asiat ei häviä mihinkään poliisin rekistereistä, vaan nämä asiat säilyy siellä henkilön kuolemaan asti. Ja tässä asia saattaa tulla 20 vuoden kuluttua esiin siinä vaiheessa, kun henkilö hakee töihin jonnekin paikkaan tai kouluun, missä tehdään turvallisuusselvitys, missä hänen elämänsä revitään auki siihen asti, tai siitä lähtien, kun hän on syntynyt, niin tämä päihderikos tulee siellä esille, vaikka tämä henkilö on sitten jo unohtanut sen asian. Mä lisään tuohon vielä, eli 15-17 tai alle 18-vuotiailla on myös velvollisuus tai mahdollisuus päästä syyttäjän järjestelmään tämmöiseen ensikertalaisella kokeilijalla, syyttämän järjestelmään tämmöiseen puhutteluun, jonne tulee tämmöinen syyttäjän ja nuoren ja hänen valitsemansa tukihenkilön lisäksi sitten muita toimijoita. Ja mikäli tähän tilaisuuteen osallistuu, niin sen jälkeen toki ne merkinnät, siis periaatteessahan aina jotain merkintöjä jonnekin jää, mutta sen jälkeen niitä ei saa käyttää enää nuorta vastaan missään tilanteessa, vaan se on nimenomaan se, jolla se taulu pyyhitään puhtaaksi, jos siis ensikertalaisena tämmöiseen syyttäjän puhutteluun, järjestämään puhutteluun suostuu. Ja se, että ne merkinnät on siellä noin periaatteessa meidän järjestelmissämme hyvinkin pitkään, mutta on hyvin tiukat rajat, millä niitä saa käyttää. Ja esimerkiksi se, että missä tilanteessa huumeiden käyttörikos nousee esiin, niin se ei ihan joka tilanteessa sieltä nouse. Mutta erityisesti nuorilla henkilöillä on tullut näitä tapauksia, että ajokorttilupaa hakiessa on noussut joku tämmöinen huumeiden käyttörikos sieltä esiin, jonka jälkeen on pitänyt todistaa sitten se, että ei ole enää kyseisen huumeen käyttäjä. Eli näitä nousee varmaan eniten esiin. Ja toinen asia, missä se nousee esille, niin on, kun haetaan green cardia Australiaan tai Jenkkeihin, niin siellä nousee hyvin usein esille tämä päihderikos, mistä on annettu sakko tiedoksi. Ja toi oli hyvä lisäys, mitä Elin sanoi tuohon noin näihin puhuttelutilaisuuksiin. No niin. Niin, ja tuolla itse asiassa tämän ajattelin itsekin sanoa, nyt se tuli tuohon seinälle minua muistuttamaan, eli alaikäisestähän tehdään myös usein lastensuojeluilmoitus, poliisi tekee näissä tilanteissa, eli sinänsä tilanteeseen pyritään kuitenkin myös puuttumaan muullakin tavalla kuin vaan semmoisella, että poliisi murisee susikoiran lailla, vaan tässä pyritään kuitenkin ottamaan myös sitten perhe tai ne läheiset ja sitten sosiaalityö siihen mukaan, mikäli niinku tarvetta on. No niin, Roinon pakko sanoa tähän väliin, että kysymyksessä ei ole ainoastaan alaikäiset lapset, vaan silloin kun tulee huumausaineen rikos tietoon jo täysikäisellä ja hänellä on perhettä, omia lapsia, niin silloin myös tehdään lastensuojeluilmoitus. No niin, vastasiko tämä tyhjentävästi, eli voidaan mennä seuraavaan kysymykseen. Joo, meitä kiinnostaisi tietää nimenomaan teidän asiantuntijoiden näkökulmasta, että onko tällä hetkellä jonkunnäköisiä tämmöisiä muoti-ilmiöitä tai sitten trendejä, jotka kannustaa nuoria, ja nimenomaan nuoria siis huumeiden käyttöön. No ehkä jo aiemmin tänään mainittujen muuntohuumeiden lisäksi niin uutena juttuna vaporisaattorit.
eli e-savuke tekniikka, jolla enenevästi myöskin käytetään kannabista, ja se tuo ihan uusilaisia mahdollisuuksia ja käyttötilanteita, koska se ei välttämättä näy eikä haise. Yksi esimerkki kuulemaan, että joku oli vähän vanhempi ihminen jo polttanut oopperan tauolla saadakseen paremman, syvemmän elämyksen seuraavasta jaksosta. Onko muuta? Tällä hetkellähän siis laillinen elinkeino, niin kuin Tuukka tuossa mainitsi, niin on Amerikassa tietyissä osavaltioissa, ja he tietysti käyttää hyväkseen laillisen elinkeinon suomia keinoja, kuten hyvin tiedämme alkoholi- ja tupakkamainonnasta, niin tietenkin vastaava ja sen vaikutuksista, niin varmaan se tulee. Mutta onko muiden mielessä jotain erityistä? Kukaan ei ainakaan halua paheksua mitään tiettyä mediaa tai kanavaa tai televisio-ohjelmaa. Vaitonaiselta vaikuttaa. No, seuraava kysymys. Joo, me saatiin tuollaisia materiaaleja ennen tilaisuutta, ja sieltä tuli esille tämmöinen kuntodoping. Ja haluttaisiin ehkä kuulla lisää, että onko se miten yleistä varsinkin nuorten keskuudessa, ja miten yleistä? Joo, se oli tässä meidän huumekyselyssä. Nuorisotutkimusverkosto tosiaan kysyi tästä kuntodopingista, ja sitä kysyttiin ensimmäisen kerran vuonna 2010, ja nyt sitten toistettiin se kysely, ja muissa Pohjoismaissa, esimerkiksi Norjassa, tässä on ollut huolta siitä, että se on kuntodoping olisi lisääntynyt, mutta nyt puhun hyvin ulkomuistista, ja niin kuin Suomessa se on varsin vähäistä, noin prosentin luokkaa, ja oli joskus kokeillut jotain näistä, mutta nuoria, ja erityisesti se on miehillä, mutta ne on niin pieniä määriä, että siellä ei nuoria katsottu sillä tavalla erikseen, ja tosiaan näyttäisi, että se ei ainakaan toistaiseksi ole mikään suuri ongelma Suomessa, eikä ole syytä olla huolissaan, mutta toki siihen, jos ajattelee kaikkea tätä fitness-boomia ja kaikkea, mikä on, ja paljon näitä televisio-ohjelmia, jotka on nykyään tulee ja ihannoidaan semmoista tietyn tyyppistä kroppaa, niin toki se ehkä saattaa aiheuttaa paineita sen oman kropan muokkaamiselle, jossa nämä saattaa tulla kuvioon, tämä kuntodoping-asia. Mutta tosiaan ihan nuorten kohdalta en siihen osaa sanoa mitään. Ja ehkä se vielä Mikko Salasuo kumppaneineen kirjoitti siitä kirjan silloin, ja totesivat siinä, että se on varsin kuitenkin tämmöinen salattu asia, että sitä ei kauheasti kerrota edes puolisoille, tai lähipiirikään ei välttämättä tiedä siitä. Joo, näin olen itsekin ymmärtänyt, että yksi osa tätä on se, että kyseessä siinä, missä omasta kannabiksen käytöstä voi hyvin lähipiiri tietää tai muusta, niin tämä on semmoinen yksityisasia, mutta silti se niin kuin tavallaan Ruotsista meille ehkä jossain vaiheessa melkein levinnyt jopa pelko siitä, että nyt doping, tämä kuntourheilun doping tulee ja vie meidän nuorison, niin ei ole kyllä nyt realisoitunut. Todellisessa maailmassa totta kai on tapauksia, tiedetään, on jotain erityisiä hankkeita, mutta näin suuremmalla väestötasolla, suuremmalla nuorisotasolla, niin suomalainen nuoriso on selvästi fiksumpaa kuin esimerkiksi ruotsalainen. Me uskomme tähän. Seuraava kysymys. Mua kiinnostaisi, että kuinka mielekästä ylipäätään on tutkia tätä huumeiden ostomahdollisuuksia nykyaikana. Ja tämä ihan siltä pohjalta, että tässäkin salissa varmaan joka ikisellä on älypuhelimet, samoin kuulijalla muualla. Ja jos internettiin menee, niin se ei ole sanotaanko kovin hankala homma löytää sellaisia paikkoja, mistä niitä saisi nykyaikana. Sä tarkoitat, että kuinka mielekästä on kysyä, että kuinka helppoa on saada. Niin. Sitä sä tarkoitat? Niin. Joo. Haluatko Mä ajattelen, nyt kato, mulle iskettiin tämä pallo. Kysymyshän, kun se kysytään näin, että kuinka helpoksi itse koet saavasi, tai, niin kuitenkin tässä salissa varmaan joku osa tietää, että netistä voi saada huumeita, mutta tässä se on kuitenkin teidän ikäluokka ja alempi, joka oikeasti tietää, mihin sitä nettiä kaikkeen voi käyttää. Eli niin yllättävää kuin se onkin, niin jo
ehkä yli 30-vuotiailla ei ole semmoista samanlaista, että haen kaiken netistä, vaikka kirjoittamalla Googleen by Spice, tässä oli nyt mainos, niin pääsee tosiaan sinne nettisivuille hyvin nopeasti. Mutta sen takia nämä kysymykset, että kuinka helpoksi koet, niin hirveän moni kuitenkin ajattelee, että mä meen kysymään joltain muulta tai että mun lähipiirissä poltetaan. Eli sen takia sitä kysymystä kysytään. Ja samoin tavallaan alaikäisiltä kysytään kouluterveyskyselyssä vähän samalla ajatuksella, että kuitenkin se ensisijainen oletus on, että ihmiset ajattelee, että miten paljon niiden lähipiirissä tapahtuu asioita. Tai tämä kysymys, että onko tarjottu huumeita, niin internethän ei tule sinänsä tarjoamaan, vaikka sähköpostitse kovasti yrittävätkin kaikenlaisia vempeleitä mulle myydä. Huumeita eivät ole vielä yrittäneet, niin se on enemmän. Ja nämä on tietenkin myös perinteisiä kysymyksiä. Ne on vuodelta 1996 niin kuin osa niistä ensimmäiset muotoiltu. Eli toi on hyvä pointti. Katsotaan 10 vuoden kuluttua. Sä voit olla erinomaisen oikeassa tämän suhteen, että kaikki vastaa sinne, että mitä te nuijat oikein kyselette, että netistähän mä saan kaiken. No, tänä päivänä ainakin Helsingissä maailma on muuttunut siihen niin, että huumausaineen rikollisuus ei ole enää niin piilorikollisuutta kuin se oli joku 5 vuotta sitten. Eli sun täytyy tietää joku henkilö tai joku asunto tai puhelinnumero, mistä sä sait ostaa. Tänä päivänä huumekauppa on jalkautunut kadulle. Eli tarkoitan sitä, että mä mainitsin tuossa yhdelle naiselle tauolla kadun Helsingistä, että jos päästä päähän sen kävelee ja kukaan ei tule myymään sulle huumausaineita sillä matkalla, niin silloin on ollut huono päivä. Eli se on nyt kadulla, juostaan ihmisten perässä ja myydään huumausaineita, lähinnä kannabista. Mutta se ei ole enää sellaista, että sitä, se on mitään hyshystoimintaa. Että siellä juostaan mummon perässä, poliisin perässä, miesten ja naisten perässä ja myydään sitä ainetta. Kun mikki sattui käteen, niin lisään tuohon, että siis kotikasvatushan on, kannabiksen kotikasvatus on yleistynyt valtavasti viime vuosien aikana. Ja tällaisia harrastelijapuutarhureita löytyy varmaan nuorison lähipiiristä pienellä etsinnällä, jos ei jo tiedettäkin, että se vähän murtaa tätä perinteistä huumerikollinen käyttäjäakselia, että siihen tulee tämmöinen niin kuin oma tuotanto ja ehkä sen pienimuotoinen myyntikin silloin tällä. Kiitos. Mitäs nuoriso, vieläkö löytyy kysyttävää? Ajattelin, että jos annetaan teidän kysyä yksi ja sitten katsotaan, että onko yleisössä jotain aivan polttelevaa mielen päällä, mitä pitäisi päästä kysymään. No meillä ei tähän väliin ole nyt enempää, eli voidaan kyllä päästä teitäkin ääneen. No sillä aikaa, kun heti löytyi sieltä, mä mietin, että myös meidän paneeli saa tietysti kysyä nuorisolta, jos tulee jotain mieleen, mutta täältä löytyi heti. Mä polttelin sen verran, ja kun täällä oli leppävirtalainenkin, niin heti ajattelin kysyä. Mä oon Sisä-Suomen poliisilaitoksesta Virpi Kalti ja vedän ennaltaestävän toiminnan ryhmää. Ja yhtenä asiana on niin kuin poliisina valistaa nuoria ja vähän vanhempiakin. Ja yksi asia on myös huumausaineet, päihdekäyttö, et cetera, et cetera. Mä oikeastaan annan tälle nuorisopaneelille vastauksen tai pyydän vastausta, että miten teidän mielestänne pitäisi tätä nuorisoa tällä hetkellä valistaa, että mä itse olen sieltä 80-90-luvun kouluni käynyt ja Leppävirallinen nimismies kävi puhumassa suojatiesäännöt ja olikohan sitä suojatietä edes Leppävirallinen, mutta jotain liikennesääntöjä ja huumausainejuttuja ja kävi puhumassa kaikkea. Mä kattelin häntä vähän niin kuin silleen, että joo, mitähän, eikö sullakaan parempaa tekemistä, mutta tänä päivänäkin 2000-luvulla jokainen koulu soittaa, että voisitteko tulla pitää luentoa ja aiheet vaihtelee tosiaan suojatiesäännöstä huumausaineiden käyttöön. Mutta mikä teidän mielestä olisi se oikea ratkaisu, millä me valistettaisiin ja saataisiin nuoriso uskomaan, että tämä ei ole oikea tie? Onko se enemmän tämmöinen lääkäripuhe vai poliisi, joka rupeaa heti puhumaan rangaistuksista, sakoista, vankeudesta, et cetera? Kiitoksia. Hyvä kysymys. Kukas teistä aloittaa? No me tässä koitettiin jo pohtia yhdessä jonkinnäköistä vastausta tähän. Mutta me ollaan sitä mieltä, että tulee ehdottomasti kertoa faktoina.
Mutta pitäisi myös kertoa niistä lyhytaikaisista vaikutuksista. Tulee ainakin mieleen sellainen esimerkki terveystiedon tunnilta, että huumeet niihin kuolee. Ja se on sitten, että nuoret ajattelee, että no ei sekään kuollut, ei mullekaan mitään käy. Että voi tulla tällainen esimerkki, että sen takia pitäisi kertoa niitä lyhytaikaisia ja ne pitkäaikaiset vaikutukset, koska niillä on kuitenkin ero. Ja sitten täällä on myös se, että kokemuksen kautta, että semmoinen ihminen, jolla on kokemusta ja se pystyy kertomaan oman kokemuksen kautta, olisi varmaan kaikkein vaikuttavin kertoa nuorille, että mitä se on ja mitä siitä seuraa. Haluatko teistä joku täydentää? Ehkä vielä muutamana niin kuin olen ihan samaa mieltä noista asioista, mitä tuli esille, mutta et just tämä niin kuin kokemuksen kautta kertominen siitä ja varsinkin, niin kuin, että jos on nuori itsekin tämä henkilö, joka menee kertomaan sit näistä huumeiden käytöstä ja erilaisista ongelmista siihen liittyen, että se on varmasti niin kuin paljon helpommin sisäistettävää tietoa, jos joku nuori tulee kertomaan nuorelle näistä asioista. Ja sit toinen, mitä me ainakin, niin kuin, kun mä toimin tuolla ammatillisen koulutuksen kentällä, niin terveystieto. Niin kuin se, että meillä on kouluaineena terveystietoa ja kuinka paljon sitä on, niin mä sanoisin, että se on myös tosi tärkeä siinä, että miten me pystytään ehkäisemään niin huumeiden käyttöä kuin kaikkea tämmöistä ongelmaa ja päihdekäyttöä. Mä arvasin suorastaan, että onko sulla jatkuu? Jatko vaan, mä vien vaan sanonut, mikin tänne. Sanon, että yhtään lääkärin näkökulmaa vähättelemättä, niin eihän noita seurauksiakaan, mitä niin kuin sulla itselle tulee niin kuin lain puolesta, ei pidä niin kuin vähätellä, koska niin kuin, jos vaikka mietitään kannabista, niin ei mua omalla kohdalla kiinnosta niin kuin yhden sätkän terveysvaikutukset, koska ne tuskin on massiivisia. Mutta se, mitä tapahtuu, jos me jään kiinni, niin sillä voi olla vaikutuksia. Etenkin jos et saa varma siitä, mitä sä haluat tehdä niin kuin aikuisena, niin sit jos kiinnostaa vaikka poliisinura ja siellä onkin merkintä huumausaine rikoksesta, niin se ei ole sitten välttämättä kiva juttu. Jos saa todeta, että todella hyvä pointti ja usein kun puhutaan tästä dekriminalisaatio-laillistamisasiasta, niin puhutaan, että pitäisikö tämä sakko poistaa. Ja mä olen samaa mieltä siinä, että tuon KRP:n ylikomissaario Thomas Elfrenin kanssa sanoi, että ei sakko ongelma. Kyllä se 60 euroa löytyy sitten omasta ja vanhempien pussista, ei se maailmaa kaada. Mutta se merkintä, se saattaa olla ongelma, koska kyse on nuorista ihmisistä, jotka on vasta miettimässä, pyrkimässä opiskeleen. Siinä voi näkyä merkintä. Johonkin tiettyihin oppilaitoksiin saataan evätä opiskelupaikka. Mennään tyypillisesti tämmöisiin niin kuin matalan kynnyksen töihin, kuten siivoustöihin tai muihin. Niihin saattaa pyytää turvallisuusselvitys. Ja poliisilaitokset ainakin aikaisemmin aika herkästi ne raportoi epävirallisesti, vaikka virallisesti ei ehkä pitäskään. Että pitäisikö tähän merkinnälle tehdä, no siihen on tehty tämä puhutteluuudistus, mutta ehkä vielä laajemmin miettiä sitä, että se toimii tavallaan pelotteena, mutta sitten kun se tulee sinne, sillä saattaa olla aika dramaattiset seuraukset. Mutta tämä ei ollut mun varsinainen kommentti. Tämä oli vaan tarttuminen tuohon. Karoliina, sä esitit niitä kuvia, että kuinka se on noussut tämä niin kun käsitys nimenomaan nuorilla aikuisilla siitä, että kannabiksen säännöllinenkään käyttö ei ole suuri riski. Ja se oli kuitenkin yli kolmasosa nuorista aikuisista. Mun mielestä se on aika paljon. Ja nyt että miettii niin kuin valistuksen ja sen niin kuin viestin kannalta, ehkäisyn kannalta, niin pitäisikö siihen niin kuin jotenkin pystyä konkreettisesti tarttumaan? Yksi mahdollisuus tarttua on siihen se, että puskee vaan sitä viestiä, että ei, te olette väärässä, se on kovin riskaabelia. Mutta toinen vaihtoehto voi olla, niin kuin yrittää myöskin ainakin tietyissä tapauksissa, tietyillä kohderyhmillä alkaa puhua niin, että okei, jos saa tätä mieltä, se saattaa pitää paikkansa näillä ehdoilla, mitkä on käyttötilanteet, minkä kanssa yhdessä mietitään niitä niin kuin konkreettisia riskejä, mitä siihen säännölliseen käyttöön liittyy ja yrittää vähentää niitä. Kiitoksia. Siellä viimeinen kysymys lähtee. Sanna viekin mikrofonia sinne. Kiitos. Terve. Immosen Jenni Rajamäen terveysasemalta. Sari Leinoselle esittäisin kysymyksen. Haavahoidoissa tullut esille nuorilla miehillä, tietäen, että he ovat päihteiden käyttäjiä, tämmöisiä pieniä kraaterimaisia haavoja käsissä, luultavamminkin jaloissa, pistokohdissa. Onko tämä MDPV ainoa, joka tämmöisiä voi aiheuttaa, vai onko muut?
Periaatteessa mikä tahansa aine, joka sisältää epäpuhtauksia tai sitten likaisilla välineillä pistetty tai sitten ihan siitä omalta iholta sisään viedyt bakteerit voi tehdä sen paiseen pohjan siihen. Mutta tuossa tauolla oli jonkun kanssa puhetta, että kun puhuttiin tuosta alfa-PVP:stä ja siihen liittyvistä endokarditeista, että onko se itse aine, joka siellä on syyllinen, niin kyllähän se siinä mielessä ihan kiinnostava asia on pohtia, että kun ajatellaan, että nämä perinteiset vanhat amfetamiinit ja injektoitavat opioidit, niin ei niissä näin hankalia komplikaatioita tässä määrin ollut. Että liittyisikö se kuitenkin sitten jollain tavalla näiden aineiden mekanismiin, jos ei muuten, niin ainakin epäsuorasti. Kiitoksia. Ja voidaan tehdä tähän kysymykseen liittyen, niin laitetaan vaikka linkki vielä johonkin kohtaan meidän materiaalia, niin Suomen käyttäjäyhdistys Lumme ry on tehnyt tämmöisen turvallista pistämistä videon, joka on tarkoitettu sinänsä käyttäjille itselleen opiksi ja ojennukseksi, miten turvallinen pistäminen tapahtuu, mutta sitä toki on ihan hyvä ammattilaistenkin katsoa, että jos tarvitsee tämän neuvontatyöhön ryhtyä, niin mitkä on ne oleellisimmat seikat siinä. Ja nyt kello on lounasaika. Eli kiitämme nuorten raatia. Haluatko nuoren raati sanoa vielä jotain? Ne haluaa sanoa vielä jotain, ette pääsekään mihinkään. No niin, sano nopeasti. Ei me kysyä yhtään mitään. Ette ei kysy, mutta te ette kysy sitten seuraavalla rundilla. Okei, kiitämme ja sitten vielä pääsette ääneen. Ja tunnin lounastauko, omakustanteinen lounas.